vaikeeta. Mun mielestä se on, ja siis, ja mä oon oppinut siis tietojen käsittelyä jo 70-luvulta lähtien. Joo, joo. Ja tota, ja siis tulee siis näin, että en mä näitä, siis kotiin näitä tällaisia pieniä läppäreitä, niitä mä en niinku siis koskaan opiskellut, mutta siis kuitenkin ne isommat telefoneet, että se pienen niinku tuli, että mikä on mikä. Mutta, joo, kyllä. Mutta tota, sit kun tulee nää, ja sit kun on kaikki erilaiset puhelimet, niin on. On Android ja sitten on iPhoneit. Joo. Ja kaikki tommoset, niihin pitää niinku tutustua niihin ja ostaa ja ehkä se on kuin hivasu vaan niinku sä teet väärin. Joo. Menee pieleen koko homma sitten. Niinhän se menee, joo kyllä. Et mä en tommosissa laitaa mitään maksuttuja laitteita siis. Joo, sinne, joo. Koska sehän voi tyhjentyä koko tili sit kerralla siis. Joo, niinhän se on, joo kyllä. Se on totta, joo. Niin ne on ihan ihmeissään kyllä niiden kanssa. Joo, juu. Mutta se niinku